No niin, ja sitten siitä kohdasta päästiin ohi. Jatketaan matkaa. Se oli vain piti olla jotenkin tietyssä kohdassa, että siitä selvisi. Ei se ollut sen vaikeampaa. Siitä mentiin ja iso kärmähtäjä hienosti alas. Raketti moottoraan jarrutellaan. Tulee I'm back. Terminaattoriasento. Sieltä leffasta tuttu. Ja saatiin no punaiset energiat vihdoinkin täyteen. Mikin melkein. Mitä saatiin lisää energiaa? Joo, käytetään. Pateja. Saparoita tutkitaan. Siellä vielä lisää vähän. Right outside! Hurry! Kauppa. Panoksia kun minä nyt halusin. Mitä minä tässä nyt tutkin? Panteja ne taisi olla. Minä ei yleensä mitään muuta halukkaan kuin panoksia vaan. Täällä pyytää mitä ne en. Siinä ja teskin tämä liekka nostaa. Painauksia nyt minä. No niin, no ihan aina yleensä patoja ja vähän plasmaa. Paukkuja. Onks heltiä sitten niitä plasmaa siitä? Lepön slotti on täynnä. Lisää vaan pateja koko loppurahoilla, niin hyvä tulee. Päälle kun mahtuu. Joo, ja sitten jatketaan. Tämä kenttä nyt oli aika lopussa. Joo, niin tämä on kanssa tätä äänijälkilähetystä keksinyt. En osannut sitä tehdä, mutta luin netistä vähän ohjeita ja ihan sattumalta vahingossa opin käyttämään. Aluksi minä käytin erillistä ohjelmaa ja liitin sen videon jälkikäteen ja minä käytän itse ohjelmaa ja mitä näette. Huono puoli näissä, että tästä videosta tulee ihan mahdottoman iso. Sillä on oikeastaan väliä, vaan uppaan menee iät ajat. Ja sitten niitä vihuja tässä tulee, tässä minun pitää vaan pelata aikaa. Kumminkin, että happeihin loppuun. I'll try to open the CC door on your level. Hold on. Ei siellä loppu toimi. Toimii. Noitähän tulee loputtomiin noita vihuja, että oli aukeaa niin heti sisään vaan. Eihän tässä kohdassa saa happeakaan mistään. I'm giving it my code, but it's not working. Se on selvä merkki, että pitää jatkaa matkaa heti kun pystyy. Oma ääneni kuuluu siinä taustalla vähän, mutta ei pitäisi haitata. Se on sen verran hiljainen kumminkin, että tämä hölinä peittää. Ehkä muutama yksittäinen sana kuuluu. En osaa pyyhkiä sitä pois. Yes, I'm authorized for this! Open up, you bastard! Oh, mitä tulee? Tämä on näköjään pitkä kohta. Siihen tuli vauva taas turhaan likelle. Menepäs nyt siitä. There! Vauva. It's open! Isaac, go! Noin, siitä päästiin hienosti. Mikä mitään hajoa paljon, minä olisi aikaakaan jäljellä hapean kanssa. Ellie, you guys there? Did you make it?
shit, Isaac. Just shit. Hey, take it easy. It's okay. No, it's not. I was right here this morning with a crew of 30 people. But we were overrun. And before I knew it, they transformed. I had to cut the arms and legs off my friends just to escape. I'm sure there's pieces of them still lying around here somewhere. Ellie, I know. I'm sorry. And here I am again. I've just walked one big fucking circle today. We'll get through this. Let's figure out how to meet up. Right. There's a central hub in the main facility. Here are the coordinates. Se oli ihan pitkä keskustelu. Siinä hänen alien hermot meinasivat mennä. No, otetaan vähän tehtävälistausta. Taas tietenkin aina menee vielä. Tiedetään mitä tapahtuu. Tässä vaiheessa sille ei enää mitään merkitystä. Sääntävät vapaavat vielä. Trossi sekoilee pahasti, sit se kantaa. No, tämä kenttä taisi olla tässä. Jep, se oli siinä kasikenttä. Kasikenttä myös on mykkä, että minä joudun vielä sen äänin lisäämään jälkeenpäin. Kumminkin tämä yksi ääni kohta hölystää uppaa nämä YouTuben. Tää varmaan tämän päivän aikana vielä. Se on. Ai sekin flippa. Hyvä, että keksin tämän, niin saadaan parempi Let's Play aikaa, niin järsytä. Antinks, this is Caleb, xenogeologist from Ranger Shift 1. There's something in the facility. We lost three of our crew and can't contact Shift 4. Can't contact Shift 4. Everybody get ready in case there's more. We're abandoning our shift and heading back up. Everyone else is ordered to do the same. Caleb, it's more of them. Shoot them, shoot them! Ettei järsytä se, että ääneni ei kuule. Hyvä muuten tuo tekstitys pelissä, niin auttaa kanssa, että puhu päälle. Oli hyvä tekstitys lisä. Joo. Tämä kenttä alkaa olla tässä näin ja jään vielä seuraavan kasitason, niin olen tyytyväinen tähän. Näin eipä tarvitse palata uudelleen näitä kohtia. Kukaan aivan mainitsi. Mä olen tässä. Jep.